Okei, hei sun kaikki ja tervetuloa uuteen videoon. Tässä videossa mä ajattelin, että me voitaisiin katsella heppoja ja tehdä ostoslista, koska no miksi ei. Ja joo, joten eiköhän mennä videon pariin. Elikkäs mennään ekana mä ajattelin, että mennään näin ranchilla, koska siellä voisi olla pari heppaa, mitä mä voisin haluta. Itse. Mä ajattelin ainakin ehkä... en mä tiedä, eiks Paint oo tää? Eikö? No, mä en tiedä, eiku on ne tossa, joo. Elikkä mä ajattelin, että jos mun ostoslistaan tulisi joku Paintti, koska mä tykkään. Mulla ei oo yhtäkään Painttia. Ja mä tykkään tosi paljon ruskeista hevosista. Ja näistä on tullut näitä uusia värejä, mutta nää ei oikeastaan mua kauheasti kiinnosta. Mutta mä ajattelin tätä, koska mä tykkään ruskeista hevosista. Ja täällä on näitä kivoja valkoisia yksityiskohtia täällä. Musta harja. Sitten mä ajattelin vielä, mä en tiedä haluus vähän tämmönen, koska ne ei pitäkään jopa, mä ainakin tykkään näistä. Mutta mä en pitäisi olla, nää ei ilman mutta ne kuusiauton, sieltä pitäisi olla lämpöä ilman. Eikä kuusiautossa aina olla ne testapapit, vai mä ihan sellainen, mutta eli mennään sinne ja katsotaan löytyy sieltä, mitä mä olin ajatellut, koska joo. Nyt on tämmönen vuosilaukse on saavuttu, mutta tässä välissä vielä sanon, että jos haluatte päästä vaikuttamaan videoihin, niin käykää ihmeessä seuraamassa mun WhatsApp-kanavaa ja mun voin laittaa tonne linkin alas, niin pääsette sinne. Mutta täällä on nyt Mustangit, Morganit, Tennessee Walkerit ja Suokit. Suokea en osta tällä kertaa, mutta Tennessee Walkereita mulla itellä löytyy tämä. Niin mä ajattelin, että ostan jonkun, mä tähän. Ostan riittäväinen ja mitkä piukuista. Ja sitten vaikka jokin haluan mutta no Rainalla on sisällä. Mä en mietin, että niitä ostaa, no joo, mutta mä en tiedä, haluuks mä Morgani, nää värit ei ole jonkunlainen pari tai mä en tiedä. Näistä mitä värit tehdään. Ei mulla ihan, tuolla on vähän liian pieni tuonne tähti, mitä mä kaivoisin. Mutta musta niin mulla löytyy sellaista, mitä tarvii, tai en tarvitse, joten nyt mennään vielä jonnekin muualle. Nyt sitten mennään noita, ihan muualle, onko se nyt, no jään tuota, mutta mennään sinne koveamisen kartanolle, eli Prunin vinkalalle. Itellä on pari kynnystä, mä haluaisin. En mä tarvitse sitten listaan, mutta eikä siis olen kuitenkin, mulla oli vielä ottana, niin välttämättä ajattelin, että nämä, miksei, niin on täkäpystyä väriä, mutta mä en tiedä. En voi tämän. No tämä on jotain, mutta eli tosi mitä Smallroomia tehdään. Eli se on oikein tarsa. Eli mä katson tätä tekstiä. Ei, tää. Niin tätä mä ajattelin, tää on silloin mielestä. Mä otan marruksen. Niin tätä mä ajattelin ja en tiedä sitten. Ja vaikka en tiedä kun tuolla. Ja sitten täällä ei oo mitään. Joten sitten mennään tonne. Mitä se on? Edelleen mittaamaan. Eli täällä on ne. Ja me katsotaan. Muista miten mitta. Joo, niin mun tässäkin on vähän tinkkinen. Että joo, tämän viimeinen saa sitten. Tosiaan. Ja nyt suuntaan Tyytilä, Kalvio, Vanilla. Täällä on ne. Mä en muista. Miten mutta täällä on nää. Täällä on sitten tässä aina. Elikkä mä en ole päättänyt ainoa näistä. Mä en voi tästä välistä. Ja sitten käytte, saattaa olla enää sitten nämä. Mä ajattelin tätä, koska täälläkin valot on kyllä näin katsotaan. Ja tämä on tää tuppa täällä. Mutta jos sitten löysin, tää haluaisin ruspanin, koska mä otan musta on iso. Mutta no ehkä, en tiedä. Siellä mikä on joku jää. Elikkä keskiaika-arjojen alla pitäisi olla yksi ruspani ainakin. Mun tietääkseni. Ja joo, mennään nyt sinne. Se oli tässä välissä sittenkin muuttunut keskiaikaisliiriksi, joten mennään siis tänne paikkaan. Ja mun tietääkseni siellä pitäisi olla niitä vähän erikoisempia värityksiä niistä hevoista. Niin, muuten ja mä oon nääkin ihan kokonaan, joten mä halusin niin tän lohikäärmehevosen, koska tän keimon, koska tää on mun mielestä vähän kivemman värinen kuin toi musta. Mutta joo, mulla ei yhtäkään tämmöstä uutta friisua ole, joten tää on tosi kiva väriä tää, niin siinä tulee sanoa friisut. Sitten täällä on vielä ne, joo, elikkä tää on tämä rusponi, ja tää on mun mielestä aika kiva. Ja en tiedä, tää pampuloilla. Mä en tiedä, mun mielestä ehkä nää letit sopisi tälle aika hyvin. Koska tuolla on hauskasti noissa leteissä tommosia eri värejä. Niin, joo, tein näyttelyllä. Niin tämmönen Gotlandin poni. Värisponi, en mä tiedä. Mut sitten... En tiedä, nuo värit ei kyllä mua ihan hirveästi houkuttele. Mutta joo, siinä oli sitten tämä video. Ja se
sitten maidon.